Mä oon siis menossa Rystiin. Tässä on enää joku alle 24 tuntia, koska siis kohtahan on jo sunnuntai, nyt on siis yö. Okei. Että joo. Mulla on siis yksi räppä. Mulla on sitä kamaa. Nyt lähtee. Oh my god! What is that? Help me! Help me! Tästä ei oikeesti tule mitään. Mä sanoin, että ekana housut. Mä nyt sanoisin, että mä laitan huomenna ihan vaan basic niinku päivävaatteeksi nää farkut. Koska nää oli kyllä yöhousut. Koska siis nämähän on aivan liian isot. Siis näistä jää varmaan tän verran. Silleen mä näytän täältä, kun mä kävelen. Et niin kun... Mut nää on mulle ihan mukavat. Mut ei, jos mä oon bussissa näitä kakkasluotteen. En mä nyt... Nää maksaa melko paljon, koska nää Adidas-housut. En pitääks Joo. Eli... Ei mun piti pakkaa ne. Ei, nää menee alemmaksi, koska mä varmaan sitten tulee. Mut ne on hyvä olla, jos mun nyt menee mun molemmat. Mä oon tehnyt kaiken, sellainen pakannut, niin nyt on niinku aika, että mä menen nukkumaan. Mä en yleensä tee sitä. Tää on tosi harvinaista, että mä teen tätä. Mut kohta on pakko mennä nukkumaan tai muuta, mä en niinku selviä huomenna. Joten nähdään huomenna. Niin tässä tulee niin, hotellihuoneen esittely. Yes. Ruutuun. Tässä on tää sänky, tossa on äiti. Olla. Selvä. Tässä on tämmönen vähän oudomman näköinen tämmönen. Tää. Tää voi olla itselläkin. Okei. Käytettä vessa. Kohta. Tosi butsu. Tässä on sitten tämmönen. 2 pizzaa. Tämmönen. Telkku. Täällä on tämmöset. Tässä on tämmönen. Mä syön kohta siinä, toi on mun. Sitten tässä on kaappi. Tässä on terassi. Täällä on tosi kuuma täällä huoneessa. Ainakin mun mielestä. Tässä on peili. Ja tässä on pöytä, joka on nyt jo aivan sotkunen. Joo. Ja sitten tää bathroom. Oh! Oh my god, siis se on just tässä. Thank you, DJ Chuo. Voit se kuvaa? I love playing music with you. Totta kai voin. Pistä. Se kuvaa jo. Sopii. Tonight, we still the moon! Okay,
My goodness,